No, hush, little baby, don't you cry, everything's gonna be alright. Muistakaa rasvata itten. Eilen oli tosi aurinkoinen päivä, ja mä pääsin vähän palamaan jaloista, ja ehkä niskasta vähän. Niin täytyy laittaa kunnolla aurinkorasvaa tänään, koska tänään on myös todella aurinkoinen päivä. Sellainen päivä. Tällä kertaa kuvattiin vähän tuollaisena katselmuksena, vai mikä se nyt sitten on, kuvakollaasi. Se oli videokollaasi ehkä. No, kuitenkin. Siinä oli mun päivä täällä Kreikassa tänään. Oli tosi mielenkiintoinen päivä ja mentiin koko ajan kauhealla kiireellä jonnekin ja syötiin hyvin ja nautittiin elämästä täällä Kreikassa. Kiva, kun olit mukana ja jos jaksoit katsoa tämän videon loppuun saakka, niin kommentoi tämä emoji. Kiitoksia ja erittäin hyvää yötä.